Äänitetään metallialbumi päivä 7. Joulu ja uusi vuosi lusittu ja vähän siihen päällekin tommosta fuck all and do nothing aikaa, mutta nyt vihdoinkin päästy takas sorvin ääreen. 7. päivä tänään yhteensä levyäänityksiä ja kitaroita luvassa. Ei saa kusettaa, vielä ryhmiä Jotain piristystä tänne kylmään ja synkkään talveen. Ja karmea pimeys peittää koko maan. Kitaristi oli tosissaan ihan vireessä, että Mä en muista miltä menee. Help me. ei mitään ongelmaa tuossa äänittämisessä, että ihan 2,5 tunnin sessiolla pärjättiin ja Otetaan sitä sutka. Master has given Dobby a shock. tuttu homma, ottakaa tiliseurantaa, jos tää homma kiinnostaa, niin ihan oikeesti ilmasta viihdettä ja näin hyvää sellaista. Se on bassolopetuksen mukaan tehty, koska basso lopetti ihan päin persettä.